Hei vaan, tänään katsotaan, että miten me saatais siirrettyä mallikuva paperille mahdollisimman järkevästi. Tässä olisi niinku mun mallikuva. Se olisi tällainen tänään. Ja me halutaan saada sitä viivapiirustus Photoshopilla nopeasti ja helposti, että me voidaan niinku käyttää mahdollisimman vähän mustetta, kun me tulostetaan se ja sitten me siirretään se paperille. Lopputulos tulee näyttää jotakuinkin tältä. Eli se on tosiaan tuollainen vähän niin kuin viivapiirustus tai tuommoinen niin kuin hailakka, mitä se nyt selittää. Eli mä haluan ensin luoda uuden dokumentin, joka on siinä koossa, kun mitä mä haluan mun lopullisen työn olevan. Eli tänne voi vaikka senttimetreinä laittaa sen koon, mutta täältä löytyy myös näitä valmiita asetuksia. Mä valitsen täältä nyt A3, koska mun lopullinen työ tulee olemaan A3 kokoinen. Ja suunnaksi mä valitsen vaakasuunnan. Mä painan tuosta luo. Okei. Sitten me mennään takaisin tähän mun alkuperäiseen mallikuvaan, minkä mä oon avannut tänne Photoshopiin. Tää toimii myös varmaan muillakin ohjelmilla, vaikka Gimpillä tai jollain. En ole testannut, mutta luulen, että toimii. Ja me halutaan kopioida tää koko kuva. Se onnistuu sillä tavalla, että me valitaan tämä työkalu täältä. Tämä suorakulmainen valintatyökalu ja valitaan täältä koko tämä kuva. Tai toinen vaihtoehto on painaa Ctrl A, Ctrl C. Ctrl A valitsee koko sen näkyvän alueen ja Ctrl C kopioi. Sitten mennään tänne meidän A3 kokoiselle kankaalle ja painetaan Ctrl V. Näin. Sen voi myös painaa täältä muokkaa liitä ja sitten annetaan se vaikka muuntaa nuo värit. Ja nyt me liitettiin siihen toinen tämmöinen tähän päälle, mutta me ei tarvita tätä kahta kappaletta. Me poistetaan tuo toinen nyt tuossa nopeasti. Ctrl-C muuten poistaa asioita. Ja sitten me ruvetaan asettelemaan tätä tähän kankaalle sillä tavalla, kun me halutaan, eli missä mittasuhteessa me halutaan sen lopullisen työn olevan. Oho, mulla näkee vieläkin toi. Noin. No nyt se on pois. Noniin. Eli mä haluan, että tämä lopullinen työ on niin, että hevonen on mahdollisimman isona, mutta että sen häntääkin näkyisi jonkun verran. Ehkä vähän pienempi. Sitten tänne jäisi vähän tilaa tänne sen nenä eteen. Olisiko toi suunnilleen? Jees. Ja sitten tossa kohtaa. Okei. Okay. Sitten mä voin painaa täältä, niin sitten noi katoaa noi valitsimet. Okei. Sen jälkeen meidän tarvitsee yhdistää tämä taso tuon alemman tason kanssa. Painetaan yhdistä alas. Nyt se on yksi yhtenäinen taustataso. Tämän jälkeen kun meillä on tämä yksi taustataso täällä, niin me halutaan monistaa taso. Mä en tiedä minkä takia tämä toimii just näin, mutta tämä nyt toimii just näin, että se ensimmäinen, jos se on tuossa päällä, niin se ei niin kuin. Mä en osaa sitä teorioita taustalla, mutta se tämä homma ei toimi, jos ei sulla ole tällä taustalla tämä toinen taso ja sitten tässä päällä se kopio siitä tasosta. Me vaihdetaan täältä, missä lukee normaali, niin tämän tason tyyli värivarjostukseksi. Nyt se näyttää ihan kamalalta. Okei, mutta me halutaan, että se näyttää tältä. Sitten me painetaan tuolla näppäimistöllä Ctrl-I, joka on invert. Eli se kääntää noin niin kuin värit päinvastaiseksi tai jotain sinne päin, en mä tiedä. Mutta näin me halutaan kuitenkin tehdä. Sen jälkeen me valitaan, ei itse asiassa, sen jälkeen me vielä vaihdetaan tämä mustavalkoiseksi. On monta tapaa tehdä tästä mustavalkoinen, että mä teen sen tämmöisen säätötason avulla. Ja sitten kun me ollaan vaihdettu tämä mustavalkoiseksi, niin on tärkeää, että me klikataan kerran tuota taustaa. Tai sitä meidän tasoa, millä me työskennellään, ettei me vahingossa yritetään muokata mustavalkoista tasoa, vaan me yritetään muokata nimenomaan sitä tasoa, missä meillä on se invertattu kuva. Sen jälkeen mennään tänne suodin, sumenna, gauss-sumennus. Ja nyt te näette, tätä voi säätää, että siitä saa just niin viivapiirustuksen, tai niin kuin voihan sitten tehdä ihan tuommoisen mustavalkoisen kuvankin, mutta että sitä voi säätää just semmoiseksi, kun sä itse haluut. Ja kuinka paljon informaatiota sä tarvit, että jos se laittaa ihan tänne, niin sitten tästä ei näy paljon yhtään mitään. Pikkuhiljaa, kun sitä slidea, tätä slideria, niin
siitä tulee erinäköinen, vähän enemmän näkyy asioita. Nyt se on aika hyvä. Okei, painetaan OK. Nyt meillä on tässä tämä viivapiirustus. Me halutaan tulostaa tämä. Ja riippuen siitä, että kuinka iso paperi tässä on tulostin tulostaa, ja kuinka iso sun valmistyö tulee olemaan, niin tämä, siellä saat joutua tulostaa tämä useammassa osassa. Esimerkiksi mulla on A4 tulostin, eli se tulostaa A4, joten mä joudun tulostaa tämän A3 kokoisen työn kahdessa osassa. Eli mä tulostan ensin tämän osan, painan tulosta, sitten mä menen täältä tiedosto tulosta uudestaan ja tulostan tämän takapuolen vielä erikseen. Mä näytän sitten kohta, että miten paperilla näiden kanssa työskennellään, mutta näin mä tulostaisin tämän. Palaillaan ihan kohta asiaan. No niin, nyt mulla on nämä tulostetut versiot tästä mun mallikuvasta tässä. Mä unohdin tuossa äsken mainita, että on tärkeää, että joku osa niistä niin kun on päällekkäin tavallaan, että tässä näkyy tätä jalkaa, tässä näkyy tätä jalkaa. Koska muuten me ei saada näitä mitenkään mallinnettua täsmälleen, niin meidän täytyy asetella toi tuohon niin, että se jalka jatkuu luonnollisesti suurin piirtein noin. Mutta nyt ihan aluksi, koska tässä meidän tulosteessa on tänne valkoinen reuna, niin me hommaudutaan siitä eroon, että meidän on helpompi asetella se tuohon päälle. Noin. Ja sitten me vaan etsitään se just oikea kohta. Sitä kannattaa vähän tälleen nostella aina, että olisiko se just tossa. Näitä kaikkia pieniä yksityiskohtia, kun katsoo tällä, niin saa sen ihan kohilleen. Noin. Ja sitten me teipataan nämä paperit yhteen. Eli nyt meillä on se mallikuva tulostettu. Te huomaatte, että tämä mun pohja on A3, mutta tämä ei ole tietenkään ihan A3, koska mä pistin ne vähän päällekkäin siinä, kun mä tulostin. Okei, no miten me siirretään tämä tähän meidän paperille? No, helpoin tapa, kun tekee pastellimaalausta, on ottaa pastelliliitu. Otetaan täältä vaikka joku tummahko ruskea. Näin. Ja sitten vaan värjätetään taustapuoli tällä liidulla. Sä voit tietenkin katsoa, ettei sitä ei tarvitse ihan tänne alas asti vetää, kun tää hevosen jalka ei tuu ihan alasasti. Mä nyt värjään tämän koko homman. Ja tässä ei tarvitse olla mitenkään hirveän tarkka. Tää toimii oikein hyvin, vaikka ei olisi ihan niin kuin joka sentti täsmälleen, koska sitten kun tää on tällä pastelliliidulla värjätty, niin laitetaan se pastelliliitu pois. Ja sit vaan blendataan tää niin, että väri on vähän niin kuin joka kohdassa. Tää on ihan tavallista tulostuspaperia, tää mun paperi. Mä menin vähän hutiloimaan tonne taulun puolelle, niin otetaanpas tuolta pois. Tää on sinitarraa. Mä tykkään itse asiassa sinitarrasta enemmän kuin hiilikummeista, koska hiilikummit on usein niinku semmoista vähän, ne on yhtä venyväistä ja yhtä tarttuvaista tavaraa. Noniin. Sitten me käännetään tää homma ympäri ja asetellaan se siihen kohtaan, mihin me halutaan se sitten piirtää. Olisiko se vaikka tossa. Ja otetaan taas teippiä. Teipataan se kiinni. Ja nyt me voidaan ottaa joku terävä kynä tai kuulakärkikynä. Mä tykkään käyttää tällaista tää on vähän niinku kuulakärkikynä kanssa. Ja me vaan niinku piirretään täältä kaikki ne viivat, mitä me halutaan tuohon valmiiseen tai tuohon valmiiseen luonnokseen, niin kaikki ne viivat pitää piirtää. Ja nyt kurkataanpas vähän, että miltä tää näyttää. Huomaatte, että sinne se lähtee ilmestymään. Ei kannata painaa
mitenkään törkykovaa, koska sitten tuohon pastellipaperiin tulee semmoinen pieni ura. Ja sitten siihen uraan on vaikea saada pastellia tarttumaan. Mutta ei kannata painaa myöskään liian hiljaa, koska muuten sitten ei tietenkään tämä tuu näkyviin. Mutta tosiaan se, mitä tarvitsee painaa, niin ei ole kauhean kova paine, vaan aika kevyellä paineella pääsee. Tästä näin me vaan niin kun suht nopeasti ja itse varmasti otetaan kaikki ne jutut talteen, mitä me tarvitaan. Ja annetaan sitten muiden viivojen olla. Tämä nopeuttaa työskentelyä ihan hirmu paljon. Mä voisin toki piirtää kaikki kuvat alusta asti, mutta kun mä en ole niin kiinnostunut sitä piirtämisestä tai luonnostelemisesta, mä tykkään enemmän niin kun värittämisestä ja maalaamisesta, niin aika usein mä joko teen näin, tai sitten mä teen ruudukon, jonka avulla mä siirrän ton kuvan paperille. Ja jos jonkun mielestä on huijaamista, niin mulla se on ihan yksi lysti, koska ei taiteessa ole mitään sääntöjä. Onko joku tietty tapa, millä taidetta pitää tehdä? No joo, silloin kun mä olin kuvataidekoulussa pikkusena muksuna, niin silloin ei saanut käyttää pyyhekumeja ja vaikka ja mitä, mutta mä sanon, että haistakoon semmoset ihan kukkanen, että mun mielestä tärkeintä on, että luo ja tekee silleen, kun itsestä hyvältä tuntuu. Ja tärkeämpää kuin se, että miten sinne lopputulokseen niin kuin pääsee, on se, että mikä se lopputulos on. Esimerkiksi kun mä teen noita lemmikkieläinmuotokuvia, niin mulle on tosi tärkeää, että ne näyttää just niiltä eläimiltä, kuin mitä niiden kuuluu näyttää, eli että se asiakas tunnistaa sen oman lemmikkinsä sitä kuvasta. Mulle ei ole niin tärkeää se, että mä saan hifistellä ja piirtää jokaisen viivan omasta päästä, niin vielä ilman mallikuvaa ja miten kaikkea. Niin kuin, ihmiset luo ihmeellisiä sääntöjä taiteelle välillä. Mun mielestä tärkeintä on tekeminen ja se, että sä teet just sellaista taidetta, kun susta itsestä hyvältä tuntuu ja mitä sä haluat tehdä. Kohta tää on siirretty tää kuva. Ja kannattaa pitää se mallikuva auki, niin voi varmistaa, että mihin mikäkin viiva oikeasti tulee, kun tästä ei aina ihan ota selvää tästä meidän viivapiirustuksesta, mikä me tehtiin tietokoneella. Niin on hyvä pitää se malli siinä vieressä auki, niin voi siitä sitten varmistella, että miten asiat oikeasti menee. Vähän katsoa sitä mallia kyllä. Sillä on korvat tolle ihan vierekkäin tässä, joo. Noniin. Ja nyt meillä pitäisi olla aika lailla tää. Ai niin, toi häntä vielä. Otetaanpa se vielä. Tai hännän alku. Ei se haittaa, ehkä se jää tonne vähän pois kuvasta, kun se häntä ei ole niin oleellinen, että missä asennossa se tarkalleen ottaen on. Noniin. Eli siinä meillä on nyt tämä hevonen. Takajalkaa mä voisin vielä vähän vahvistaa, että se katoo sitä kokonaan pois näkyvistä. Ja sitten tosiaan kun työskentelee tämän kuvansa kanssa, niin on tärkeää se, että pidät käden alla tämän toista papereita, että sä suhraa noita sun tekemiä jälkiä, koska näähän on pastellia nämä kaikki jäljet. Niin.
ne on helposti myös söhrääntyy, jos sä pidät koko ajan kättä tässä päällä. Eli mulla on tossa ihan tommoista läpinäkyvää paperia, mitä mä pidän sitten käden alla. Okei, no niin, mutta siis näin mä siirrän tämän kuvan tuohon paperille. Kiitos, moikka!